tervetuloa takaisin seuraamaan Spider-Mania. Nyt lähtee käyntiössä kakkonen ja tosiaan, mä sanon, että kiitos, koska kun mä julkaisin tosiaan tossa muutama, tai no ainakin kun mä sanoin siinä ekassa osassa, että jos tää saa vaikka saa 20 tykkäystä nyt lauantaina, niin mä julkaisin sitten, tai ennen kahdeksan osaa ne 20 tykkäystä, mä julkaisin sitten tänään vielä seuraava Spider-Mania, mutta tällä hetkellä kun mä katson, niin sillä on joku 37 tykkästä. Kiitti todella paljon kaikista tuesta, mitä mä tulen ekalle osalle toistuuteen pitämään tästä läpipelusta, mutta haluaisin vaan sanoa, että kiitos ja mä päästän teidät katsomaan tämän videon, että toivottavasti tulette nauttimaan ja nähdään sitten. Jaa, morjesta vaan kaikille, se on Temetsu täällä ja tervetuloa takaisin seuraamaan Spider-Manin läpipelute. Jätkämässä teillä vielä tykkäysolta, nehän ei lisätä Spider-Mania. Viime kerralla me aloitettiin tämä peli ja näillä ekalla vähän yli 30 minuutilla, mitä mä nyt on pelannut tätä, niin voin sanoa, että tää on hemmetin hyvä, että kannattaa ihmisen ostaa, jos on miettinyt, että pitäisikö ostaa, niin oikeesti kannattaa ostaa. Mä niin tykkään Spider-Manista ja mä tykkään pelata tätä. Et Spider-Man plus pelitä, nää on aina mukava tälleen vähän swingailla. Okei, hetkonen, sukella alaspäin pitämällä L3 pohjassa, katsotaan. Vähän samalla kuin Batman Arkham pelissä, siis silleen vähän sukellusta. No niin. Nyt oli vähän liian lähellä maata. Mitä ihmettä, vedettiin semmoset puusta, huhu. Juu. Mennäpä tää rakennuksen päältä. Let's go. Vedetään tosta vähän boosti. Ai että, tää on niin mahtava peli oikeesti. Oli tää kyllä sen 80 arvoinen nyt, kun miettii sille. Kun saa vielä ne DLC, että niitä tarvii nyt erikseen maksaa ainakin se eka DLC. Mä en tiedä, että tulee tää sitten muita DLC. Mä en tiedä sitten mitä muuta läpipelua voisi tässä aloittaa. Mä tiedän, että mulla on Autos 2 läpipelu vielä kesken. Mä en oo sitäkään nyt johonkin kuukauteen kuvannut, mutta se on nyt vähän niinku tauolla, että mä ehkä sitten sitä jatkan sen kuvaamista, kunnes mä saan tämän kuvattua läpi tai silleen, että kun mä kumminkin silleen striimaan sen Autos 2, niin ei oo oikein silleen aikaa aina mulla. Tää on niinku paljon helpompaa tälle ihan kuvata tällä pleikolla eikä sille niinku striimi taktiikalla. Jaa. Mikä hemmetin jatkoloikka? No en mä kyllä tehnyt tuolla mittailla jatkoloikalla, kun mä olisin päässyt tostakin helposti. No niin. Viime kerralla me päihitettiin tuo Fist, saatiin se putkaan. Kun oikein jumala. Jumalallinen laulu. Enkelikuoro laulaa. Mä tosiaan kuvan tän toisen osan sitten putken. I'm sorry I'm late. You started without me. The grant committee's director will be here soon. Onko tuo Octavius? It's fine, Parker. Otto. I invented this equipment. I think I can handle it. Pakko olla. Power damper. Oh man. Maybe we should abort. Not yet. Hold on. Dr. Octavius, are you okay? Another setback. But we're close. Is anyone hurt? No, it was all my fault. The energy levels exceeded our expectations. From a certain viewpoint, that's a very positive development. It doesn't smell very positive. I assure you, in the next phase... Let's not get ahead of ourselves. Is there somewhere else we can discuss this? Maybe you should take the rest of the day off, Peter. But we'll talk later. That was a disaster. How could the damn thing fail? Toinen työni. Okei. I have to figure out what went wrong. It's Octavius, perhana. Aha.
mikä se nyt tämä on? Onko tää semmonen tulevaisuuden hemmeti? Joo, tämmönen joku peliohje. Liikuta. Pystykö tää? Ei. No. Ei tällä oikein pysy. Mä eka ajattelin, että tuo joku ohjeen kätteen, mutta tää oli kivan tämän käden liikutusta varten. Mutta tollain näköjään te saa enempää tehdä. Aha, jaa, mun pitää oikein. Okay. Korjataanpas sinut. Octavius Industries. Servon ohjauspolku vaurioitunut, yhdistää servomoottori, jännitteen hallinta. Okei. Circuit burned out. Rajan virtahallinta. Luo yhteys vihreän lähtöpisteeseen oranssin päätepisteen välillä jatkopanoajaksi. Elikkä hetkonen. Ei hetkonen, nolla piiri. Elikkä mä otetaan tuo kakkonen tohon. Joo. Ja tähän sitten hetkonen, tohon me ei saa näköjään mitään laitettu. Pystyykö näitä kääntämään mitenkään? Mä en oo edes varma. Mitäs mä laitan tohon vaikka? Ton. Joo, näitä pystyy kääntää hyvällä. Mitäs mä laitan sen tohon? Näitä anna mulla laittaa sitä tohon. Eikö joo, mun pitää. Otetaanpa tuo pois ja laitetaan vaikka se sitten tuo. Paitsi hetkinen, se ei sitä kierrä tohon. Poistetaanpas tämä ja tämä. Laitetaan tuo tohon ja käännetään tuo, niin se menee tosta. Sitten tämä kerätään tohon. Ja tähän laitetaan tommonen. Joo, nyt tää alkaa sujuu. Ja tosta suoraan ja sitten tosta se kääntyypi tuohon ja... Voila! Tämmösen pieni hakkerointi meni pele. Aika nice. Mä tykkään tässä. Jotkin piiriosat sallivat yhteyden vain tietyistä suunnista. Okay, tietystä suunnista, eli me ei päästä vaikka näissä, missä on tää lukko, me ei päästä niitten kautta menemään. Mä voisin... No, vedetään tällä suoralla ekaa. Noin, ja sitten otetaan tämä. Hetkone. Mikä tähän pitää laittaa? Pitääkö tämä laittaa? Ei. Se ei nyt mene tosta. Hetkonin. Vai pitääkö mun poistaa tämä ja laittaa sitten vaikka... Ei kun hetkonen. Mitäs mä testaan näin? Laitan tämmösen. Ei kun niinku tuo blokkaa se mun pitää joo laittaa kiertämään se. Tuo tosta ja... Noin. Ai niin, pitääkö mun laittaa hemmetti tämä, joo. Noin, sitten suoraan. Ja se tuosta, noin hyvä. Ja sitten jos mä laitan, joo mä laitan ton tosta kiertämään tohon. Aha, mulla ei oo niitä enempää. Aha, tässä nyt vasta huomasin, että tässä on näköjään... Näitä rajatinen määrä ja tosta suoraan noin. Pala! Okay, meikä on semmonen hakkerimasteri. Komponentti korjattu. Tää saattaa olla viimeinen. Koska niitä oli mun mielestä kolme. Voit määrittää jännittävän vain, jos saavutat vaaditun sähkövarauksen. Okei. Okay. Jotkin piiriosat antavat positiivisen tai negatiivisen varauksen. Jatkopalvelu on X. Okei. Okay. Tää jos mä laitan tän yhden. Ja... Tuon ja sitten kakkosen. Ja sitten laitetaan. Okei, nyt on joku väärin. Pitääkö näiden paikkaa vaihtaa? Jos mä laitan tohon kakkosen ja tohon ykkösen. Se pitää mennä kolme, elikkä. Mun pitää siis tähän laittaa kakkonen. Joo. Kun toi yksi miinus vähentää ton, kun mä laitan kakkosen ja ykkösen. Kun siinä oli se miinus ykkönen, niin se vähensi sen kakkosen. No niin, se otti
korjattu nuo kolme. Nyt sen pitäisi toimia. Oikeasti, olisipa tämä niin helppo aina oikeassa kielessä tälle, että korjata tämmöisiä asioita. Let's see if that worked. Mä olisin hemmetti kunnon maisteri tässä. Good as new. Oh my god. Robottikädet valtavat maailma. No niin. Doc's been testing new materials for the prosthetics. Toinen työni työskentely. Okay. May as well dig in now. Yes, täällä. What is this? We're trying to improve the prosthetics hardware. I should review what Doc's been developing and double check his work. Selvä. Tässä on jo 10 minuuttia. Mitä mä oon tehnyt? En mitään vielä kunnolla. Tämän avulla voit käsitellä piiriprojekteja jatkopanemaksi. Projektien suorittaminen palkitaan KPI:lla ja muilla palkinnoilla jatkopanemaksi. Piiriprojekteja avautuu lisää sitä mukaan, kun peli edistyy. Ehkä nämä on niinku silleen, että me niinku palataan tänne ja sitten me voin tehdä niinku näitä tämmöisiä niinku NS-minipelejä. Eli kun me tehdään, niin me saadaan enemmän näitä QP:ja, näitä pisteitä, joilla me saadaan niinku noita meidän taitoja paranneltuja silleen, että... No voitais me ehkä yksi vettä tai jopa kaksi, jos tää menee nopeasti, jos mä vedän tää nopeasti tästä. Ja sitten tuosta kääntyy tuonne. Jää. Noin. Onnistui. Okei, no tää meni niin nopeasti, otetaan vielä tuu. Okei. Vedetään tuo tosta. Ja noin. Vedetään tosta suoraan ja me laitetaan tuo suora. Tuo käännetään tohon ja vielä yksi tohon ja voila. That's better. Should avoid bone crushing handshakes at least. Noin, näin tästä tulee myöhemmin aina auki, että No, ne on todella mukavia, ehkä mä tykkään näistä. Vähän sillä kun vähän Spider-Mania pelannut eka ja silleen vähän mättänyt porukkaa ja sitten pääsee vähän tällainen rennompaa tämmösiä pieniä mini-pelejä tekemään, niin nähän mukavia. Ai mä pystyn juoksemaan, okei, mä luulin, että mä pystyn tässä mun ihmismuodossa juoksemaan, mikä tää on. Today is the day. Grant review. We're ready. Sulla on muutama käsi, tai käsine. Tossa on, tai hetkinen, on käsiä, ja tossa on käsineitä, joo. Parker, the boy has an eye for gorilla science like none other. Just as I was ready to order a custom machine replacement part, he returned from the hardware store with a bottle of solvent and a toothbrush. Bang, actuator problem resolved. The boy is a genius. A chronically late genius. It's already 10 after. Where is he? Surely he couldn't have forgotten today's review. Sorry I let you down, Doc. Sorry. I'm very sorry. Mennään. Ai taas joku tämmönen. Thank you for doing these blind reviews. Peer review is the backbone of great science. You know, as we've prepped for the upcoming fitting, I felt an itch in the back of my brain. Is this really the best method of limb replacement? Silly, I know, but I keep thinking... Päässäkö me, tuleeko tässä pelissä oikeasti Octavius, Dr. Octopus? Varmaan, koska tässä on itse Octavius ja kävi vähän samalla kuin siinä elokuvassa sille kerran. Että kohta se rupeaa pahoille teille. Meidän on pysäytettävä se. Okei, analysoidaan. Tuntematon aine löydetty. Doc was testing a new contact material for the prosthetic. Tavoitteena se on tunnistaa tuntematon aine sen absorptiivien avulla. Onko se symbioosi? Missä on Venom? Missä on Carnage? Ne ei edes ole varmaan tässä pelissä Venom ja Carnage. Olisi kyllä kiva jos olisi, mutta... No... Veikkaan, että ei ole, koska ei ole ainakaan näytetty sille mitään sille viittava, että ne olisi tässä. Mitä mun pitää tehdä, että liikutuva soitin? Häh? Hetkinen. Liikuta osoitinta käyttämällä noin poimiframe. Aa, hetkinen pitää... Ei. Mitä hemmetti? Mä liikutan ja... Ai hiivotti, mun piti vaan noin tehdä. Ei hiivotti. Tuo menee hetkoneen.
Ei tää kelpa näihin, otetaanpa pois. Peruuta. Pystyykö näitä kääntämään? Näitä ei pysty kääntämään. Ei, älä. Nope. Okei, tuo meni tohon. Ja tuo laitetaan sitten tohon. No tää ei ainakaan mene siihen. Mennäkö tää? Joo, meni. Taas tämmönen joku minipelisysteemi. Aina tunnistettu. Hydrogel polymer composite. Strong, but there's a lot of impedance. Better tell Doc to keep looking for other materials. Joo, kumminko sä sitten rakemmelet? Minä en saa tietää mitään muuta. Minä käytän nyt tätä, kun minä tämä itse asiassa suunnittelin perin. I should get out of here before I screw things up for Doc even more. Spider-Man. I need the Spider-Man. Vaikka on tää kyllä ihan kiva pelata välillä Peterilla. Siis nää latausruudutkin, mulla tulee heti vielä joku Batman Arkham peli. Sori, että jos jotakin silleen joku ei tykkää sitten mä kokeilla vertaa tää tohon Batman Arkham peleihin, mutta pahattelut samankaltaisuutta. Ja tämä en puhu ottanut vähän vahinko. Toinen työni. Spider-Man, it's Yuri. Fisk make it to Rikers yet? Not Rikers. Our boy qualifies for the VIP treatment. He's in the raft. Ah, joining Scorpion, Electro, and the rest. Fisk should be honored. Ooh. It's a company. Can you swing by the precinct? Got an issue that could benefit from your unique skill set. For you, Yuri? Anything. I'm on my way. What? Electro ja Scorpion. Ja myös oli semmonen animaatio, se mikä se oliko se Spectacular Spider-Man. Pelkkää faktaa. Two-time Pulitzer Prize winning former publisher of the Daily Bugle. Hey, plug the book. And as always, if you order Mr. Jameson's book Spider-Man Threat or Menace within 24 hours of our broadcast, you'll get an autographed copy at no extra charge. No personalizations, don't ask, not gonna get it. Oh, tää on niin smoothie tää gameplay oikeesti. Alerting you to the threats you don't even know about. Let's dive right into the calls. Speak. Okay, so not for nothing. You gotta give Spider-Man respect for taking down Wilson Fisk, right? I mean, one less top boss is good for everyone. Is that right? Tell me, are you a police officer? Mä voisin niinku koko päivä olla niinku täällä kaupungissa vaan mennä näin. No, I'm a plumber. Oh, good. Hei, ylös. Shut up! Oh, siitä smoothisit suora ovel. Ai et. Now that you quit smoking, what do you tell people when you come up here? That I need a break from their crap. Fair enough. So, why'd you call? Need a date to the policeman's ball? You got a black and white suit? No ball this year anyway. We spent too much integrating Oscorp surveillance tech. Worth it though, right? It was. Till an hour ago. The system went down. Citywide. Every tower. How? They tell me someone sabotaged the central server, and now all the towers are offline. Inside job? Maybe. I'll figure it out later. Right now we need to get the towers back online. Fast. And you called me? Aw, that's sweet. I called someone I could trust. Plus, the signals are scrambled and we have no idea how to fix it. Ooh. I love a challenge. You break it, you buy it. I thought you trusted me. Okay, mikä se me... Let's take a look at this tower. Puras salaus. Input bands have been shifted. Subtle. Mainitsinko missäkään? Mulla tulee mieleen. Ei ainakaan Batman Arkham peleistä. Eikö se ollut siinä? Ai jaa, se menee tuolle vihreäksi, okei.
Elikkä tääkin taitaa olla joku sivuhomma vaan, mutta mä ehkä teen nämä kaikki sivuhommat Not just a pretty mask, huh? Whatever you did, any chance you could do it to the other towers? Sure, but just so you know, I had to sync up with the tower to fix it. I'm seeing all crime data in the area now. Ooh. Looks like there's a break-in happening near me. Okay, yeah. I've got units nearby. Don't bother. I'm on it. Mä tykkään sitä, kun tää Spider-Man tälleen niinku silleen ota asioita aina niin vakavasti, kuten vaikka Batman silloin, joka ottaa aina vakavasti nämä asiat. Tää on silleen aika hyvä. Kun mä tykkään siis Batmanista ja Spider-Manista ja Batman on mun suosikki, niin niillä kummallakin on semmonen erilainen persoon, että Spider-Man on vähän silleen chillimpi kaveri ja sitten Batman on sitten tulee vähän, joka on aika vakava. Pretty sure these guys didn't forget their keys. Nope. Aha. Lähitaistelukeet torjuvat useammin iskuja, mutta ovat haavoittuneet ilman. Okei, selvä. Otappa! Siitä! Boom! Oho, tää on mukava. Ellei mä haluun niinku oikeesti, että mä unohan, että mitä tää peli pelata, niin mua on ihan hyvä vaan sille pelata tää sille melko hyvin, tai melko paljon sille, että en pidä kovin paljon taukoja. Kun mä kumminkin sitten unohan, että mitä tähän oppi teki, mitä tää murto pysäytetty. Okei, wrapped up. Thanks for that. Now I'm seeing an assault near you. You're in luck, Yuri. Your favorite tough but lovable grizzled seen too much detective is in town. What? No. You promised you wouldn't do that any... Spider cop. No. Pääs. Mä aina vedän tämän hemmetin tuon Batman tunnari. Nä. Oho. Onko tää niinku seuraa murtume vai onko tää joku eri sivutehtävä? Otetaan selvä. So you're the snitch. Back off. Leave me alone. Keep me quiet, lady. Hei, jättäkääpä se rauhaan. Minä tuun nyt täältä. Moro. Mitä? Korstot torjuvat iskusi lähitaistelua. Tee heidät ensi iskulla alttiiksi käyttämään seittejä heittämään, joo. Elikkä seittejä asioita heitettä tota. Moro. Ammutaanpa seittejä, kun nää isot kaverit sitä tarvii. Hei, rauha tyypit. Ammutaan seittejä. Otappa siitä. Mitä se ei osunut kato? Mitä hiivatti? Mulla menee koko ajan napit sekas. Aha. Ai. Noi. Sinne meni se. Aha. Let me go! Pelasta panttivankeja ennen kuin aika loppuu tehtää kohti sen. Elikkä siis kuoleeko tuo, että mä en voi sitä enää pelastaa, jos aika loppuu. Elikkä okei! Okay. En halua testata. Ripsä. Oot sä kunnossa? All clear, ma'am. I knew Jameson was wrong about you. You're a little weird, but you got a good heart. Have you got somewhere to go? I can take care of myself. I'm sure you can, but just in case, there's a place called the Feast Center. Seen it. I don't want charity. They got the best wheat cakes in the city, hands down. Mom used to make those. Haven't had any in a long time. I'll check it out. Thanks, Spider Guy. It's Spider Man. Spider Cop. Yo. Should be able to spot the next tower from up there. Okei. Seinä juoksu. Selvä. Hetkones. Kohti seinää pidä sitten. Selvä. Ei kun menoks. Seinä juoksu. From his elevated position,
Spider Cop spies his destination. Second surveillance tower. Are you narrating yourself? What? No! Already regretting this. Ah, tää on niin sulavaa oikeastaan liikkuminen tässä pelissä. Otetaan vaikka tää vielä tähän. Tähän video voit sitten lopettaa, kun mä pientä jossain siihen 20-30 minuuttia sinne nää videot. Mä olisin pysäyttänyt ajasta, minä ei olla huutamaan kesken kaiken. Hei, se oli... Siinä. Montako näitä on näitä torneja? Mikäs tehtävä tuo? Score. Towers are picking up all kinds of RFID signals now, including one nearby. What is that? No enpäs tiiä, menemme ottamaan asiasta selvää. Hetkone on. Joo, mä oon nähnytkin tässä, kun mä katsoin silloin jossakin vaiheessa yhden videon, että täällä on tämmösiä niinku vanhoja reppuja, mitä Spider-Man on käyttänyt. One of my old backpacks from high school. Forgot I attached tracking dots to these. Mutta oikeesti montako reppua se on menettänyt. Reppupoletteja etsimällä reppuja polettien alalla voit rakentaa parempia varusteita. Okei, eli näitä kannattaa siis kerätä, että saa parempia noita varusteita. Onko nämä oikeasti kaikki sun reppuja, hemmetti? Paljonko sulla on rahaa näin kaikki reppuja? Niitä on yksi, hetkinen. Ei kun jaa, kun nämä eri alueella on niinku eri. Tällä yhdelläkin on 11 reppua. Spider-Man, sulla on mennyt, montako, paljonko rahaa sillä mennyt on oikeasti ostaa reppuja? Mitä se aina sanoo, että joo, minulla meni tuossa reppu hukkaa, kun... Okei, tänne ei pääse, mutta on tää kumminkin aika iso paikka silleen. Kun katsoo tätä kartta, niin tää näytä niin isolta, tai no näyttää tää kyllä isolta, mutta sitten kun pääsee silleen itse pelailemaan tätä, niin, ja näkemään tätä paikkaa enemmän, niin sitten tää näyttää hemmetin isolta, että tässä kartassa näyttää aika pieneltä. Mitä tehtäviä meillä pystyy, okei, meillä ei vielä taitopistettä. Rauhaturmeen Chinatown. Ylikomissaario Watanabella haluaa keskustella kasvotusten. Miksikö hän? Mikä hetkinen, mikä tuli? Virstaan pylväät. Taivasloikkia, seinäjuoksia, liitejä. Ja tää oli. Jatkoloikkaa 500 kertaa. Seinä juoksuu 5000 metriä. Ja mä oon niin juossut 244 metriä. Ja heilahdan lähelle maan pintaa. 5000 metrin matka, okei. Vauhti hirmu, mä eikä luettu vauhti mursu. Joo. Täällä on se hemmetti Kingpin. No paino ainakin. Kun varataan Spider-Maniin. Mä miten, okei, 48V. Tää on 38, tää on 63, tää Octavius. Eli tää on vanhempi kuin tää itse Kingpin. Ja joo, Spider-Man 23, joo. Liikelista, joo. Onko tänne tullut jotain uutta? Tai no hetkinen, eikö se aina kun me jostain tai päivitetään jonkin kykyyn, niin se sitten tulee semmoinen uusi kyky. Katso ohjeen komentoja painolla 3. Ne on oikeesti tehnyt tommosen pienen Spider-Manin, joka tulee tuohon, ei hemmetti. Tulee ihan mieleen tuo Ultimate Spider-Man, se animaatio. Se on ihan hyvä, mä en ole kattonut sitä nyt vähän aikaa, että mulla on jäänyt muutamia jaksoja kattomatta siitä, mä en kyllä tiedä montako siitä on tullut, mutta vois sitten vähän alkaa katsomaan sitä taas, mutta enköhän mä lopeta tämän toisen jakson aiheemme. Reppu, 55 reppu. Spider-Kid hoitaa. Spider, all cop. Elikkä missä päin on? Ei tosta. Onko tää se ryöstö? Joo, aseistettu ryöstö. Me voitais ensi kerralla sitten mennä tänne ja napata pari reppusta tässä matkalla. Mitä nää on? Okei, nää poliisiasemia. Täällä on sitten meidän asunto. Okei, se on niinku merkattu tolle, että onko tää niinku joku tallennuspaikka, että voi vaikka mennä tallentamaan silleen. Ja vaihtaa varmaan pukujakin sitten, kun... Me voitais käydä myös tuollakin, että ensi jaksossa tehdään näitä
sivutehtäviä ja ehkä päätehtäviä varmasti tulleekin, niin katsotaan miten tehdään sitten ensi kerralla, että en tiedä, että tehdään, haetaanko me vaikka, no me eka tehdään tämä, jos tulee heti, että me joudutaan johonkin päätehtäviä, niin mennään sitten, että me hoidetaan näitä reppuja kyllä, että hommataan ne kaikki yrittäen tämän läpipeluaikaan, mutta jätkäämistä tykkäystä tällä videolla, jos piditte tästä, jos olette nähneet lisää Spider-Mania, että tykätkää, kommentoikaa, laittakaa ihmisessä myös ilmoituskalla päälle sitä ilmoituksella videosta, ja meikäläinen oli Temetsku täynnä, ja hän oli Spider-Man, Spider-kyttä, kuten aina, ja nähdään sitten ensi kerralla, kun jatketaan Spider-Manin läpi peluuta, se olisi tämän puolesta ensi kertaan tyypit, ja moi moi!